Tilaa kanava ja jätä tykkäys tälle videolle, niin sä saat hyvää tuuria. No niin, morva kaikille, tervetuloa uuden Dansku-videon pariin. Tänään videon aiheena olisi iskä vs äiti. Elikkä tosiaan tässä videossa mä tuun näyttämään teille erilaisia nappuloita, missä lukee iskä, äiti tai yllätys, ja te pitää valita joku niistä nappuloista. Te näette miten tää toimii, kun tää video menee eteenpäin. Muistakaa laittaa totta kai tykkäys tälle videolle, tilatkaa mun kanava tuolta alhaalta ja eiköhän lähetä tämän päivän videon pariin. Okei, elikkä ekana teidän pitää valita parfyymi tai hajuvesi, iskä, äiti tai yllätys. Mä valitsen yllätyksen, koska mä haluan nähdä mitä siitä tulee. Äidillä olisi ollut Prada hajuvesi, isällä olisi ollut tämmönen Chanel ja yllätys olisi ollut joku niinku WC-pönttö, mitä ihmettä. Ja seuraavana sushi. Iskän sushi, äitin sushi vai yllätys sushi? No mun äiti tykkää sushista, että mä valitsen äitin sushi. Ja ne olisi ollut aika hienoja, tämmösiä pinkkejä susheja, mutta toi yllätys olisi ollut myös tosi hieno. Eli nyt te varmaan ymmärrätte miten tää toimii. Te pitää valita joku näistä nappuloista tai lahjoista sen perusteella, että kumpi on parempi, iskä vai äiti siinä tilanteessa. Ja nyt oli tosiaan lemmikki. Äiti sai kanin, iskä sai papukaijan ja yllätys olisi ollut koira. Seuraavaksi valitse sun laukku. Iskä, äiti vai yllätys? Otetaan tällä kertaa iskä. Okei, iskä olisi saanut tommosen aika hienon businessmiehen laukun ja yllätys olisi ollut tommonen sininen ostoskassi. Seuraavaksi valitse talo. Iskän, äitin vai yllätystalo? Okei, no olisi ollut kaikki hienoja, paitsi toi yllätys. Toi yllätys olisi ollut tosi ruuma. Mä en olisi halunnut missään nimessä tota. Seuraavaksi valitse sun jälkiruoka. Iskän, äitin vai yllärin jälkiruoka? No, otetaan äiti. Mun äiti osaa leipoa tosi hyvää jälkkäriä. Okei, äitin jälkkäri olisi ollut tommosia vadelmaleivoksia. No näyttää tosi hyvältä oikeesti. Ja seuraavaksi, valitse sun puhelin. Otetaanko iskän puhelin, äitin puhelin vai yllätyspuhelin? No, otetaan tällä kertaa yllätyspuhelin. Se olisi ollut rikkinäinen. Totta kai, mulki on vähän rikki kyllä toi takakansi tosiaan. Toi oli ehkä ihan hyvä, että otettiin ylläri. Seuraavaksi, valitse sun musiikkisoitin tai mikä instrumentti olisi sun niinku lemppari. Iskän, äitin vai yllätys? Toi yllätys olisi ollut niin hieno. Kattokaa miten hieno toi piano on. Toi on varmaan niin kallis. Ja seuraavaksi, valitse sun huone. Kuka osaisi tehdä parhaamman huoneen? Iskä, äiti vai yllätyshuone? No otetaan iskän huone tällä kertaa. Okei, mua vähän hämää kun ne menee eri järjestyksessä kuin missä ne näkyy tuossa kuvassa. Eli iskän huone olisi ollut tämmönen tosi hieno. Mut niin oli toi äitinkin huone. Ja seuraavaksi valitse keittiö. No otetaan tällä kertaa yllätyskeittiö. Otetaan tämmönen vähän niin kuin ylläriveto. Yllärikeittiö olisi ollut tommonen hajalla oleva, ihan pilalle laitettu keittiö. Seuraavaksi valitse sun koktaili. Tää on niinku jonkinlainen juoma, joten mä valitsen yllätysjuoman tällä kertaa. Katsotaan millainen se on. Mojito tai semmonen vissiinkin. Seuraavaksi valitse sun pöytä. Iskän, äidin vai ylläripöytä? Otetaan äidin pöytä. Katsotaan millainen siitä tulee. Okei, äitin pöytä olisi ollut tommonen pinkki. Vähän niinku ehkä business-naisen tommonen niinku työhuone. Mua edelleenkin hämää, että tää iskän lahja on ekana tässä, mutta sit kun tossa tulee ne vastaukset tai ne, niin äitin kuva tai se äitin vastaus on ekana. Toi hämää tosi paljon mua. Mut iskän lenkkarit olisi ollut niin hienot tommoset Naikin. Ehkä onks noi Air Forcet tai jotkut semmoset, aika hienot. Valitse sun paita. Iskän, äidin vai ylläri? No mulla on valkoista ja sinistä mun paidassa, että mä valitsen iskän paidan. Katsotaan mitä siitä tulee. Iskän paita olisi ollut tommonen kunnon businessmiehen tyylikäs paita tai puserapaita ja sit niinku tommoset farkut. Seuraavaksi valitse sun kodinhoitohuone vissiinkin. Iskä, äiti vai ylläri? Okei, iskän olisi ollut niin hieno. Vitsi toi olisi hieno oikeasti kylppäri. Valitse sun kakku. Iskän, äidin vai yllärikakku? Otetaan äidin kakku, koska mun äiti osaa leipoa niin hyviä kakkuja. Ja äidin kakku olisi ollut, kattokaa miten hieno pinkki ja sit siinä on tommosia niinku makaronseja ja kaikkea päällä. Toi näyttää niin hyvältä. Ja seuraavaksi valitse sun hattara. Iskä, äiti vai ylläri? Mä valitsen yllärin. Älä oo huono, please, please, please. Älä oo huono vastaus. Se ei ollut huono. Kattokaa mitä söpö toi hattara. Mä en haluaisi edes syödä toi näyttää liian söpöltä. Mut seuraavaksi, valitse sun donitsi. Mä en oo syönyt niin pitkä aikaa donitseja, joten mun on pakko valita tähän väliin, että äidin donitsit. Mun äiti osaa varmaan tehdä niitäkin aika hyvin. Joo, noi on niin söpeä pinkkejä sydän donitseja. Noi on oikeasti varmaan niin hyvä makuisia. Ja seuraavaksi, valitse sun keksit. Äiti, iskä vai ylläri?
Otetaan tällä kertaa iskää. Katsotaan millaisia keksejä mun iskä tekis. Ne ois tommosia sinisiä. Ne ois ehkä käytetty jotain elintarvikeväriä. Ei oo ehkä niin herkullisen näköisiä, mutta kyllä mä noitkin voisin syödä. Seuraavaksi valitse sun jäätelö. Iskän, äidin vai ylläri? Otetaan yllärijäätelö. Katsotaan jos se voisi yllättää meidät ihan positiivisesti tällä kertaa. Ja kyllähän se voi. Toi on tommonen suklaajäätelö. Jos te ootte kattonut video tänne asti, niin klikatkaa joko tuolta tai tuolta, niin voitte katsoa lisävideot multa. Me nähdään siellä ja tähän väliin se ois mun, eli Danskun puolesta. Moikka!